Jaha, pitääpä soittaa Pitääpä soittaa sille, että saisiko sitä langan päähän. Oletko ostanut toi suuntanumero ensinnä ja sitten varsinainen numero. Aloja. Pitäis sen olla jo kotona. Se on lähtenyt tietenkin ulos. Joo, kyllä. Siinä pitää soittaa huomenna uudestaan ja tai yli huomenna. Kysellä vähän kuulumisia, että miten se reissu on mennyt. Joo, niin se pitää tehdä. Soittaa huomenna vaikka uudestaan sitten. Alo? Kuka siellä on puhelimessa? No onko se isä kotona? Jaa. Joo. Selvä. Sanoppa, että soittaa. Soittaa, kun tulee kotiin. Niin soittaa mulle. Joo. Noniin. Kiva. Noniin, mukavaa päivää. Joo, hei. Puhelimessa. No niin. Vihdoinkin sai langan päähän. No miten se reissu meni? Jaa, että oli mukava reissu. No se on varmasti ollut sitten virkistävä reissu. Joo, niin. Ai. Joo. No pitääpä tulla joskus katsomaan kuvia.